No niin, nyt ollaan täällä terveyskeskuksessa menossa lääkärille ja lääkärin aikaan tuossa jonkun ajan päästä. Ja otin tällä vuosilaskun, enkä kertalaskua, 27.50 vuoden loppuun voi täällä käydä. Vai onkohan se niinku samaan aikaan ensi vuoteen? Ei, no ihan voi 14 päivää aikaa maksaa. 2 viikkoa pitäisi riittää. Joo. Mitäköhän muuta? Ei oikein muuta. Katsoa mitä lääkäri nyt sanoo sitten. No niin, Johan oli huono valo. Eli tuli käytyä siellä lääkärillä ja vaan menossa jollekin psykiatrille juttelee. Psykologi. En muista. Jompikumpi. Se ei hullu. En sen hullua, mutta se joka juttelee hulluille. Pitää katsoa myöhemmin, kumpi se nyt oli oikealta nimikkeeltä. Kävi sitten pankissa. Kesti 3 minuuttia valitaan toi pankkireissu. Antoivat käteisenä rahat. Nyt on sitten Young Money Cash Money. Ihan vitusta. Liikaa lompakossa. Kyllä muistan milloin olisi ollut noin paljon rahaa lompakossa käteisenä. 200 euroa. Eihän se paljon rahaa. Mutta on se mulle. Mä oon työtön. Toistaiseksi. Saatana. Mä en ole edes opiskelija. Mitä tukia saa? Nyt kyllä on. First World Programs. Nythän mä sain ne kuulokkeet oikein. Siinä oli... Nyt mä mennään laittamaan väärin päin pää. Tää on oikein hyvä. Hyvä idea. No, ei kestänyt kuin 1 minuutti 40 sekuntia selittää kilo paskaa ja koittaa kytkeä kuulokkeet. Mutta mulla vielä yksi, onko mulla 2 laskua maksamatta? Taitaa olla 2. Vittu jos mulla on puhelinlasku maksamatta. Sitten mä oon kusessa. Mun pitää tehdä ilmoitus sinne. Pitää vielä puhelin. Koitan täyksiä, koska tää on passaa puhelin.